traktorivarusteen lahjoittama akkuporakone. Siitä tulee, eli siinä Valtra tietysti on tässä vähän taustalla. Tässä leunassa, missä on tuo traktoria hiomassa parhaaseen kisakuntoon ja aurat oikeaan kulmaan. Etäällä kojeista ja näin poispäin, mutta sinne saa mennä sekaan katsomaan ja kannustamaan, jos siellä vaikka puohkeutetaan maa, sillä mullataan sänget ja oljet sinne peltoon ja sitten tällä multaamisella myöskin saadaan ne rikkakasvit. Ja jos siellä on jotain tuholaisten munia siellä pellossa, niin ne saadaan käännettyä sinne peltoon vähän syvemmälle, jolloin ne sitten... Kello on nyt noin 10 minuuttia vaille aamupäivä. 10 uudemman kerran jälleen tervetuloa tänne Kilkkilän farmille Vuolenkoskelle veteraanitraktorien kyttöpäivään. Järjestetään nyt täällä Vuolenkoskella Iitissä Kilkkilän farmilla ja Kilkkilän pellolla tämä tapahtuma. Viime vuonna Heinämaalla Heinämaan konekerho järjesti vastaavan tapahtuman ja nyt se on saatu tänne Vuolenkoskelle. Palkinto irtoaa. Ihmisiä täällä paikalla. Lähdetään sitten tuonne kyntämään ja... Kaikkia herkkuja siellä olikaan, makkaraa ja hernekeittoakin muistaakseni mainittiin jossain kohtaa. Tässä alkavan syksyn lauantaina. Niin... Kuka pitkin kyntämään? Niin muutokset sinne Kilkkilän farmilla järjestetään nyt alkavan syksyn kunniaksi ja Kilkkilän farmin 10-vuotisen taipaleen kunniaksi tämä veteraanitraktorien kyntöpäivä.
etäisyyksillä ja vetää siellä näytöblogoisesti, että mitä se työ on ollut. Samahkoa savua nousee koneen kuskilta kysymään, että miten tuo toimii ja mitä se tarvii. Kokeilla siinä, miten homma toimii ja onko taito vielä hyppysissä. Me ollaan lähestynyt.
Kyntön tapahtuma tämä lauantai-aamupäivä täällä näiden kyntöjen merkeissä on osa sitten tällaista juhlakavalkaadia, joka täällä Kilkkilässä järjestetään näin alkavan syksyn kunniaksi. Eli Kilkkilän farmi tuossa. Joo, kyllä.
Tässä kohtaa varmasti vielä ihan fiksua käydä läpi, ketä kaikkia tässä pyyntöpäivässä on ollut lahjoittajan muodossa mukana. Eli tietysti Kilkkilän farmilla täällä ollaan ja maatalous Meriläinen hankkija Agro Suomi, Turun konekeskus, Vuolenkosken rantamesta ja totta kai kaikkien kyntäjien kesken arvotaan sitten Lahden traktorivarusteen lahjoittama akkuporakone. No niin, niin kuin Ismo tuossa sanoikin, niin palkinnot lähdetään tästä nyt jakamaan, eli vanhojen veteranitraktoreiden kyntöpäivän tulokset on selvillä, ne on minulla tässä käsissä. Ismo jakaa tuosta palkinnot, lähdetään nyt ensin näissä ihan miten tuomaristo näki, ja sitten otetaan lopuksi vielä se Lahden traktorivarustajan lahjoittaman porakoneen arvonta, joka oli siis kaikkien kesken arvottava palkinto. Mutta lähdetään kategoriassa kaunein kyntöviilu. Kaunein kyntöviilu palkinnon saa numerolla 15 Hannu Alhola. Hän edusti kormitraktorillaan ja tuomaripisteellä 5 ääntä. Eli Hannu Alhola, hän oli taitavin tuossa kaunein kyntöviilu kategoriassa ja Ismo täältä jakaa palkinnon. Maatalous Meriläinen oli siis lahjoittanut tuon Hannun saaman palkinnon. Ole hyvä, Hannu. Seuraavaksi mennään entisöintikategoriaan. Mitä tämä nyt sitten tuomariston mielestä ja miten tuomaristo tämä näki tämän entisöintikategorian, mutta tuomaristo päätti 5 äänellä, että entisöintisarjassa numero 9 Esa Kantola raktorilla Takra. Näin, aplodeja sieltä rohkeasti vaan, vaikka väki on vähentynyt, niin annetaan silti aplodit Esalle ja hänen Takra-raktorilleen. Hankkija oli lahjoittanut nämä kuulosuojaimet, jotka Esa siitä menee varovasti siltä puolelta, noin. Ja sitten seuraavaan kategoriaan, joka on tuunattu, eli tässä oli nyt sitten ajatuksena, että traktori ei ole ehkä ihan niin entisellään kuin se alun perin on suunniteltu, vaan sitä on vähän modifioitu, modattu, niin kuin näin nuorisokielessä sanotaan. Eli tuunaussarjan numero 11, aivan täysillä tuomariäänillä, Martti Ronkainen, amppari Valmetti. Martti Ronkainen ja tuunattu sarjan voitto. Näin, vielä kerran aplodit Martille ja Valment oli lahjoittanut tämän Martin palkinnon, onneksi olkoon. Pari kategoriaa vielä ennen tuota isoa arvontaa. Mennään seuraavaksi kategorian ajan patinaa. Eli patinaa, täällä on ollut monenlaista vanhoja traktoreita ollut esissä ja noita auroja, mutta tuomaristo aivan yksimielisesti oli sitä mieltä, että numerolla 23 Lauri Uusitalo Kase traktorillaan on tämän sarjan voittaja, Lauri Uusitalo. Kirkkilän farmin tuotekasvien pölyhuiska, niin voi vähän sitten. Kirkkilän farmi oli lahjoittanut tämän Laurin voittaman palkinnon, onneksi olkoon tässä ajan patinaa sarjassa. Ismo tuossa vinkkasi, että tuolla strutsin sulka pölyharjalla sitten vaikka Kasen päältä niitä tomuja sudittaa pois. Ja vielä on sarja Ajan hengessä. Ajan hengessä sarjan ja sen on voittanut Aimo Kuukso 4 tuomari äänellä. Aimo vetäisi itselleen massikka palkinnon, missä Aimo. Aha, Aimo lähti, mutta Aimo saadaan kiinni, on tuttu mies ja yhteystiedot on ylhäällä, niin Turun konekeskus oli tässä yhteistyökumppanina tämän lahjan kanssa. Kiitoksia. Ja Aimo saa palkintonsa aivan varmasti. Ja sitten me mennään siihen kaikkien kesken arvottavaan. Sieltä nyt hengettäret, onnettaret, tulkaa molemmat, juu.
Tuomariston naisorganisaation jäsenet saapuvat sieltä, eli kaikista osallistuneista on numerolappu 25 kuljettajaa. Nyt siis kuljettajat arvotaan keskenään, vaikka siellä oli samoilla traktoreilla eri kuljettajat. Tulee kulkaa tänne ylös, pysyy pelireiluna, että ei pääse juksaamaan siinä. Niin Eli kaikkien kuljettajien kesken, joita oli 25 kappaletta, niin nyt sitten arvotaan, minä menen tänne vähän sivumpaan, niin olen pois edestä ja sieltä nostetaan nyt yksi lappu, yksi numero. Ja minkä numeron? 20 ja tarkistamme osanottoja listasta, että 20 on tolla sivulla ja se on Juuso Lehtinen Vuolenkoskelta Masseo Fergusonilla. Eli tämä oli nyt, oliko tämä nyt se porakone? Kyllä, eli Juusolle porakone, onneksi olkoon Lahden traktorivarusteen lahjoittama porakone Juusolle. Ja mutta sitten täällä on vielä lisää palkintoja ja otappa vaan sieltä seuraava numero, mennään reippahasti eteenpäin. Termospullo seuraavana arpavoittona numerolle 18 ja se on yhtä kuin eikö olekin Timo Purho-Vuolenkoski. Timo Purho-Vuolenkoski. Termari ja lippalakki lähti Timolle. Siinäkö oli nyt kaikki palkinnot? Siinä oli palkinnot omasta ja Kilkkilän farmin puolesta. Haluan kiittää kaikkia, ketkä tulitte tänne nyt jo aurinkoiselle Vuolenkoskelle ja Kilkkilän farmille, Kilkkilän pellolle viettämään kanssamme tätä veteraanitraktorien kyntöpäivää. Olkaa ystävällisiä, jos kanttiinissa on vielä tarjottavaa jäljellä, käyttäkää hyväksenne